Elikkä hitsajan kädenaseet on suurin piirtein tällainen, kun töitä tehdään. Ensimmäisen joudutaan puristamaan, ranne on pahasti mutkalla, nyt kun sivulta päin katsotaan, niin nyt se ranne vasta on suorana. Ja samanaikaisesti, kun jouduttiin puristamaan, niin täällä käsivarren lihaset on jäykkänä ja kyynärpää nousee, jolloin tämä olkapää, niska, hartia alue jännittyy. Ja kaikki tämä johtuu tästä käden asennosta. No mitä ergometri tuo tähän uutta, niin avataan tuo kahva ja pidetään poltin paikallaan. Ja lähdetään uudestaan liikkeelle, heitetään se tuohon kämmenen päälle. Niin nyt niin kuin näkyy, en purista yhtään. Käsi on ihan rentona täällä. Ja ei muuta kuin annetaan tulikomennot keskisormella ja lähdetään töihin. Eli tässä mikään muu ei muutu kuin tämä käden asento. Tästä joku puristamaan, ranne on mutkalla. Ja tässä se sama homma, ja mulla on käsi rentona. Tää on niinku tää ergometrin ajatus. Ja nyt jos tulee ahasta paikkaa tai halutaan mennä jonnekin koloihin, niin panna se kahva kiinni. Nyt voidaan mennä tekemään ne hommat, mitä alun perin meinattiinkin jonnekin koloihin mennä. Ja kun tulee sitä pitkää hitsiä tai muuta, päästään tekemään tällä ergokahvalla, niin ei muuta kuin töihin. Nyt kun katsotaan esimerkiksi sitä hitsataan tulpataan, niin tää on paljon miellyttävämpi tehdä tätä työtä, koska vieläkään tarvii juuri puristaa mistään. Käsi on rentona ja polti on oikeassa asennossa. Ja esimerkiksi akselin paita tai jalakko lähdetään tekemään. Niin nyt se tänä päivänä se asento on kuitenkin tämä. Ja tässä nähdään taas, että muuta ei tapahtunut, kun tämä käden asento vaihtuu. Tämmönen. Ja jos lähdetään ajamaan pystyyn vaakaa, niin koko ajan käsi on rentona. Ja sama hommasta kun lähdetään taas menemään perinteisesti, niin heti puristat, ranne vääntyy, kyynärpää nousee. Sama on vaakassa. Että tämmöinen on tämä ergon perusajatus. Ja tällä tavalla meitä itse esittelen asiakkaille. Ja siitä ne se leviää.